Joo. Tulis tiistai päivä ja huomenna taas mökille. On tässä lomaa vielä ainakin 1,5 viikkoa on vielä lomaa ja joo, se miksi videoita ei oo tullut, niin, tuossa oli muutamia semmosia videoita, mistä mä en tiennyt. Ja vissi ilmeisesti näiden uusien sääntöuudistuksen takia, niin ne, kun ne on muuttunut kovemmiksi nuo säännöt, niin ei saa tietynlaisia videoita julkaista, ja sitähän mä en tiennyt, että sehän on ollut puhdas vahinko. Siinä, että nyt mä laitoin sitten yksityiseksi ne piilotin. Vain minä voin katsoa tiettyjä videoita. Eli enää ei pitäisi tulla mitään semmoista matskua. Elikkä tämähän nyt tulee sitten päivittäisiä askareita pääasiassa tälle kanavalle. Ja mullahan niitä kanavia nyt alkaa olemaan sen verran, että mulla on trapperikanavaa ja kepparikanavaa ja kamerakanavaa on ja sit on se Rahanistin blogi. Kaikkia kanavia voi mielellään tietysti tilata ja muuta, että toivonkin, että kanavia tilataan, koska kaikille kanaville tulee videoita. Tietysti toi oli vähän ahdistavaa, kun ei tiennyt, koska toi loppuu toi kielto. Ja mä en tiedä nyt, että onko siellä joku ilmoittanut sinne, koska eihän niistä aikaisemmin ole mitään. Ilmeisesti joku on. Niistä saa ilmoittaa. Ilmeisesti joku oli ilmoittanut niistä videoista. Mutta silleen vähän harmillista, koska siinä oli kumminkin katsojakerrolta, niin oli suosituin video se yksi. Mikä oli sitten tietysti näköjään laito, niin vähän harmittaa silleen, kun mä sain sillä katsojaluvun takaa. Aika hyvin, mutta kun kaikista ei tiedä noista aina noista säädöksistä ja muista, niin sille ei voi mitään. Sille ei voi mitään, mutta ei se. Näin se vaan menee. Tässä nyt lomaa vietellään sitten ja lomaa vietellään ja kaikille kanaville tosissaan niin tulee niitä videoita. Tilatkaa nyt kaikkia kanavia sitten, mitä mulla on tuossa. Niin löytyy yleensä sillä sinisen monnin ainoastaan kamerakanava on sitten Toni Sadekarin kamerakanava, että se on ainoa, mutta muuten on tietysti sinisen monnin kanava. Tää ei se mitään, tää on vähän sateesta taas niinku tää vähän ounastelinkin. Mä ihmettelin jo, että onks tääkin kesä taas intiaanikesä, mutta eihän se intiaanikesä ollutkaan, mutta ei se. Hyvää viikon jatkoa vaan kaikille. Pidetään tunnelma iloisena. Näin, kuvia tunnelma.